Ootteko te ikinä särkenyt kenenkään sydäntä? No tota... Älä kauheasti valehtele. Oon varmasti särkenyt joo. Miten? Mutta no, ei siis, en mä oo tehnyt mitään väärää, mutta lähinnä siitä, että itse halusi, ettei hommaa viedä niin kuin liian pitkälle. Että oli toiselle jo, oli ilmeisemmin mennyt niin kuin tunteet sitten, niin kuin, mennyt jo sen verran pitkälle, että sitten... Mulla on itse asiassa vähän sama, että toinen osapuoli vähän kiintyi liikaa ja tota, itse ei saanut sitten... Ei oikein tiennyt vielä, mitä haluaa ja tota, sitten kun lyötiin liinat kiinni, niin kun toinen oli jo kiintynyt, niin siellä tuli kans vastapuolelta sitä, että nyt mentiin, nyt vähän niin kuin loukattiin liikaa. Okay. No mites sulla miesten sydänten särkeä semmonen ihan? Tota, on joo, siis särkin sydämen pettämällä. Okei. Okay. Kerran, mutta tota. Ei sitä sen enempää. Selvä.